mennään se puhelin. Puhelin jäi. On melko sakkeasti tulleet tuota imeke kakka. Täällähän sutari lähti ja otettu. Matotkin rullaa. Tätä matosta semmonen sekakuorma. Tässä oli näitä 3-metrisiä onia. Pitäis tulla kyllä aika lähelle yksi nippu näistä. Tuolla oli kone tuolla tien alakupäässä. Tuossa vähän matkan päässä niin oli ajolissa. Siinä oli kertynyt vähän sinne. Ei tämä pois, kun nämä on viimeiset puut tässä tällä kohtaa. Tässä on kahden isännän puita tai kahden henkilön puita. On nuoskakeli. Aste oli lämmintä jo tuossa. Tätä mä reikettä puskin. Välillä tuli ihan puhasta vettä. Onneksi suurimmin tämä rännän kanssa tää niinkin pärjää kun ei tuota. Sehän ei vaan niinkö antaa pitoa kuitenkin, että ei polkea, mutta tuota aivan. Aivan peilikirkkaaksi nämä väylät.
kohtaa kerätty, että näistä saa pitää täyden nipun. Saavi vaan pois kuleeksimasta. Mutta noita mäntytukkeja tuossa on. Vähän toista nippu, niin pitää vaan odotella, että jos siihen tulee lisää tuohon. Tuu mihin se ajaa nyt, niin saapi tuota. Jos sitä pari nippuakin tulli, niin saapi viiä tuota sitten tuohon. Seiskari on saale, kun tästä ei siihen oo mitään tästä tulee matkaa siihen. Tää joku 2-3 kilometriä ja sitten pari kilometriä 5. Tulleeko tämän, mitä sitä tulee? Seiskari pitää sinne lukkeen siinä risteyksessä tuossa nelostilta. Katoohan kun luikerteli tuonne tuo yksi puu. Vai ihan no parisenkymmentä kilometriä, niin se sama vie kahdella nipulla jo siihen. Niin jos tietysti tulee 2 täyttä nippua, niin sitten siihen voi havuja laittaa ja vie tuon Kasporiin Skottiin päin on lähdössä, niin silloin siinä ei niin hirveätä hukkalenkkiä. Määrästä ajia. Oliko näitä nyt niin paljon, että nämä ei sovikaan tähän niin. Täällä oli tämmönen kauhean koko ajan levyinen tuommoinen laveri tuolla pohjalla laitettu pohjapuiksi. Niistä äkkiä kerrytty. No, ei vähän tarvi tuosta numeroa tähän alkaa ainakaan sekoittelemaan. Siihen kuitenkin tulee vielä lisää. Siihen jää vielä joku varttinippu, jos en nyt ottaa. Tää on ottanut. No, miksi se ei halunnut tasaantua? Tässä ei ole kovin montaa kourallista näitä, sitten se tulee kyllä ahasta. Ei tarvi mitään alkaa yhtä kourallista mihinkään kärryn pohjalle tuonne laittaa.
montako puuta tänne vielä pitää saa mahtua? Meillä on täys kooralla. Ei se ihan täys ole. On niitä ehkä vähän liian paljon. Katsotaan miten äijän käy. Oliko tuo... Ei kun kyllä se oli luistanut minä, että oliko se vaan... Oliko se ylipitkä? Oliko se ylipitkä vai mikä pitkä se on? Hirveä paljon tuota valoa noiteen tuohon tuon pakko ja kolo sitten tässä tulee tuota problematiikka. Kato, jos tuo vaan pysyy nyt tuossa tuo. Älä siihen sinä. Sinut laitetaan siihen. Noin. Eihän oo enää yhtä puuta. Yksi puu siihen voi sopia. Tuo olisi siinä tuo männitukkipinnon kuuluvaa tavaraa tänne. Lakaataanpa sen sinne. Olihan tää, eikö tämä on joku kuivaja. En tuolla ole, kun sinne laita puita tässä. Oot tuohon laittanut. Tää on hyppäsi tuohon. Sievästi puomi siihen, että ei tuota purkaavu tuo rakennelma tuosta. Niin, no, niin sinä näyttä, siinä ei ole kuin semmonen varttinipu jääpi vaijaksi vaan. Niin se vaan silmään valehteli. Tuolla oli tuolla ojan pohjalla niin saatanasti. Ojan pohjalla niin viheliä sen paljon. Tätä mä kahtomaan, onko se tuo mehto tuossa mutkassa sen siinä äskettä. Pannaanpa ylelappi kiinni. Viereen pysähdy ja minä sille poriisi siinä vähän aikaa. Se kahteli ja... Kahteli siinä, että mitä se äijä oikein höpöttää siinä tyhjä. Sitten se lähti lentämään. Tämä on sama tie, mistä minä kävin lahakkeilla Oulun reissun jälkeen. Niin... pikkutukkia silloin sanoo, että kun tämä on niin uraanen tämä tie, niin nyt tässä on pyöräkone käynyt aikaisemmin. Nyt tämä ei niin paha ollut, että ei tätä kestänyt ihan niinkö eltata täysillä tulemaan vieläkään. Murtu tuo polanne aika voimakkaasti paikan tuolla. Ainakin tuolla kääntöpaikalla, kun kävin kääntämässä junaraan varressa. Missä kohtaa se oli se mehto? Katsotaan, mä tulin sinne takaisin. Se nousi siihen puuhun vain tuota istumaan. Se ei jaksanut kuunnella missään. Yritin legendaa nakata sille. Heti lähti vetämään. Yritin tuota yhdellä käällä sommat. Thank you.
Mitkähän valot tuolla näki? Toivottavasti ne oli ajokoneen valot. On siinä tuossa levikepaikka onneksi, mutta tuota... Katsotaan mikä siellä seisoo. Mikä tämä on? Onko tämä saatana kuorma-auto vai mikä tämä? Saatana kun niille ei älly, miksi ne pitää pitkiä valoja? Onko tuo ajokone vai mikä tuo? Missähän tässä menee reuna? Tässä se oli se mehto kun minä tuota. Mikä helvetin vehe tämä on? Ei kun ajokone se oli saatu. Helvetti näytti niinku olisi ollut. Joo, nyt se laittoi lyhyen. Sillä on LED-paneeli tuossa katolla, niin näyttää tuota... Niinku se ajokone on. Tuota havuja. Havuja tarakalle. Siinähän on pian kuormaus. Kuusi tukkia pitää katsoa, kun on tervolla, että viepikö nuo tuota päivän päätteeksi. Päivän päätteeksi. Alkaa niillä loppumaan tuota hommat. Tuo se on semmonen laite, tuo pitkä puhelin, että minä vihaan sitä yli kai. Yli kaiken vihaan tuot komradiot. No mä olin tekee tinkin. Joo, kun se rutisee ja rätisee aina. Siitä ei niinku koskaan kuulu oikeastaan sillä on selvästi. Se on tuota saatana rutiinaa ja räti. No. Thank you.
ei purkaa, mutta tuo kolo tuli kyllä niin täydellinen kolo, että oksat pois ja palaa latvaa. Kärrykin on sen näköinen, että se tuota on kosteelta tietämätön vejetty sitä. Kyllä se vaan vissiin tuota sillä savota loppu. No, jospa se on älynnyt sanon lovettikuskille, että ei tuota työnnyt tänne, kun näillä on puoliperävaunu lovetti, niin sehän on vähän työlämpöisen kanssa kohata. Että nyt se tulee vissiin juttu sinne näpäkys. Joo, se kävi tuota kuski sanomassa, että nyt on kaikki on ajettu, että 40 minuutin päästä tulee tuota lavetti, että minä olen tullut vähän kerkeen tuota näpäätä tästä kuorma. Ei muuta kuin kapulat kyytti ja tehasta kohti tästä. Onko neljä mitä tästä on? 40 kilometriä tästä on. Tarvit tuota alakka. Hipisteli. Siinä on hyvästi numero, kuita pannaan vain tuonne takapuolelle, niin näkyy. Oho! Se tipahti leukojen välistä. Tuli semmoinen pikku harakirja. Ihan omaa mokaa. Meneekö kuusi voittone ollut tuossa tuo harvennus? Ei mäntiä niin paljon ole tullutkaan tähän. Koivu on tuommoinen pinaali, sehän kertoo siitä, että sehän on kuusi pitoista. Joo, minähän on nyt on niinkö tuota Haaparannan huudeilla täällä. Meillä on aika lailla laaja tämä ajoalue, jos minä en, että oli reilukko 100 kilometriä Muonion matkaan. Niin, siitä opin äkkiä ilman kartasta näyttämistä, niin miettiä minkälainen ajoalue tämä on. Ajoalue tämä on niin kuin laajuudessaan.
Toreonimmanin kuusitukki tuossa, kun oli sen näköinen. Ei se, kun siinä oli tommonen pahka. Ja mutkanenhan se on. Venneen köliin. Joskus on siis sillankin tehty, ainakin silloin kun se vanha vaaka oli toiminnassa, kun se on niin kuin maan tasalla se vaaka, niin siinä ei tule niin kuin vetoa mihinkään suuntaan, niin siinä se onnistuu. Mutta uusi vaaka, kun se on semmoinen siltavaaka, että se nostaa sinne ylös. Se ei siinä aivan taida niin oikein näyttää sitten sitä lukemaa, kun auto on alhaalla ja kärry ylhäällä, niin se vähän pikkusen aisa on niin kuin vejätyksellä siinä. Pitäis periaatteessa kyllä onnistua.
Miksi se ei hällyttänyt tuo puhelin? Eikä se hällytä ääni, kun ei oo... Märkä keli, voi herranen aika. Tuo on tullut mihin sen näköistä, että tuo kun sullaa, niin se kastelee heti välittömästi. Kyllä on niin veti sen näköistä. Jaha, katsotaan, mä saanko sitä tuota kuusentukkikuorma tuosta. Tämmöset vanteen laittaa asti perkelee rätisiä tuo helvetti heittää mehtään tuo puveen. Niin tuota vanteen laittaa asti syvät tuota uraat on tässä tiessä ja puoliperään vaunun vehkillä siirtävät koneita, niin miten voi olla, että kollegat on tuolla kovalla parkkipaikalla kiinni niillä vehkeillä. Minun käsityksen mukaan se on nousuteli tuota vetäjä vielä. Onko se ihan puhtaasti vaan tuota sompamiehestä kiinni? Joko minä panin jouset alas? En vielä. Nyt laitan. Se alkaa olla tuota niitä päiviä, että se päivä ja yö on yhtä pitkiä. Eiku miten se meni? Mikä se on? Joku tassa, eikö se tassauspäivä kohtaa? Nythän on pimmää, kun kello on 11 nyt. Ja työvalot näyttää noin hyvin. On nyt niin pilvessä, mutta tuota. Mutta. Niin, vaikka kuitenkin. Kierrokset tappiin niin sanotusti. Siinähän on 1, 2, 3, 4, 5, on siinä 2 kuormaa siinä on. Havuloisia tuossa.
Katsotaan, tulee mitä tulee noista tukkista pois ne oviet. Pois ne oviet. Ui saat. Meleekö möyhylle menee tämä palane tässä? Meleekönen savota oli käydä kääntämässä tuolla. Paljon kyllä on lepastossa. Menoo vettä. Yli puolen väli. Sen nimmerät hanskat ettei kehtää. Kehtaa nappulana painaa nappulaa. Hansikkaa. Siitä roimasta. Tänä kävin vielä tarkistamassa perkele tuota uutta. Ne varmasti oli tervolampuissa. Kyllä se sille sanoo toinen kuskitteli. Tervolampuita, mutta kun tässä on niin ihmeellisesti ollut, kun tässä on ollut monta eri myyjää tämän tien varrella, niin osalla on mennyt tuonne Looleon sahalle ja osalla on mennyt sitten tuohon Tervoon. Viisain kun tarkistaa. Ah. 51 mottia se näytti. Saattaa olla, että se ei ole kaikkia lähettänyt tuohon. Ropuurikuski. Tahti kuppa siltä pois. Meillä oli viimeksi ainakin niin piha niin tyhjä, niin saavat jottaa sahalta. Uusi saha on, niin pitää tätä jottaa saha touhuta. Purkkansa siihen kerkesi kiilata yksi aalto koko kuormalla tuota ettei. Vaikka näki, että minä mitassa olin, niin sinne se ajeli. En tervehtinyt. En tervehtinyt häntä, kun hän kiilasi eteen. Vaikka Mersulla ajoikin. Vähän senkin
ihan siinä, kun minä mitassa olin, ja se tuli jälkeenpäin, se vaakan kautta ajoi. Pitäisi joku roti olla. Sakkea keli, voi herranen aika. Mittamiessa sanoo tuossa tehtaalla, niin se tuli yli 20 senttiä luonut tälle, siis tälle päivälle. Hyi yökkä. No siihen sen verran ja katsotaan. Jos mä kerran pitää paikkaa, että tässä ei kyse reilu 50 mottia. Näistähän tulee nätit tasaiset niputtut. Tätiitto saa sit nipot. Ole joku hurja. Ei ollukko. Ei ollukko. Yötupe kommentti, kun oli vaan tuota ilmoitus, että viikon tilasta on tullut valmiina. Edellisen videon joku pankonsiirrosta, että ruosteessa täällä ottaa tuota vaseliinia tuohon, vai eihän se onnistu vaseliinia tuohon laittaa, kun sehän kerää kaiken paskan tuohon. Kaiken paskan ja hiekan. Nähän kuuluu kaikki runko ja liukupalat, ja kaikki liukupalat ne ensimmäisenä lähtee. Saattaa tuota virtanen loppu tästä, mulla oli tuo äskeinen tabletti lattauksessa tuossa, niin mulla jäi vain 42% akkua edellisestä vilimmauksesta. Saa panna ja riittää. Menee kyllä niin huruu, että huruu ukkoon, että näe kohta mitään. Noin. Liksaa otetaan, että ne leviää tuonne. Saa nähdä, minkälainen liikennekaos siellä on tuolla. Mereko sosseilla oli tuo nelostien ja tuonne edelleenpäin tuli aurat vastaan.
on valtava pölä. Voi kaahistuksen kanaa. Mä tein näkyykö ne kamerassa, kun tuon. Nää kunnolla tuota tietä ees tulla kärryn takaa. Kotikuorma siitä ottaa tavallaan, kun vaikka Suomen puolelle vievi. Siinä ei nyt hirveä matkaero loppuunsa ole siinä, jos ei ihan Kaasporista. Kaasporin tehtaalta niin koti on tää hallinta. Pystyy näitä viemään kanssa vähän niin kotikuormaa. Käymään Aava-Saksan grillillä syömässä, jos siinä ei saatu olemaan hirveästi autoja parkissa, että sopii siihen pihalle. On siinä sekin jutska. Mikä Metalcrafti se mulla on se linko. Nää remmit huutaa hoosiannaa, kun märkää lunta salakaa 20 senttiä kerralla linkoon. Pystyn roijaamaan, kun se tuo sillan alitus.
kyllä ali tuossa Torinossa. Se ei tuo takanivun kettinkin satu. Onko se tuota vain reenin puutetta? Reeni ja horo reeni. Pari viikkoa touhusin, kolme viikkoa ilman noita. Koukkuja, niin tässä on ihan niinkö Ö-aapisen lajissa näihin. Minäpä nostelen tämän loppuun, minä säästän tuota akkoa vähän, niin minä saan tuosta vielä sammolla virralla tuosta vähän lähtömeininkiä kuvata.
Semmonen oli se metästä tullu. Akkuolo alkaa olla aika finaalissa. Tässä. Sen se on näköinenkin auto. Onko paikallaan seis? Semmon. Nyt tuota tervolla. Napsulla käyvät tankilla. Oli se pikkunen pöläkki. Tervolassa puhas reteki. Tai ne puhas ollut, autohan oli puhas lumeista. Oi kau. Oi. Eikä se auto ole kaivamaan tuota. Kaivamaan tuota tankkia. Oh,
Eli minä pot kaikki lokasuojat potkin tuon Tervolassa lähtis. Kettingitkin on tuonne. Oikka. Varmaan painaa 100 000. Leikataanpa siitä puhtaa. Oh. No ihan tyhjä alakka puhistava. Lokaasojat hallin pitää olla potkia puhtaa. Kehtaa tällä tankkipaikalla alakka potkia. Oh. Siinäkö ois tuota ja kaiken maailman, tai kaiken maailman, kun maailman pelastavat matot vielä näissä. Vasta se on raskas. Ei ne odottaa potkia. Totta, täällä on hiekat. Antaa vähän tuulettuttu hytän. Että lastalla eikä paskalla. Vuoten. Ja mennään tuota pakkaselle tämä keli. Mitä lujassa se on, kun ei tuota resonoa niin paljon. Oh, hirveä keli, saatana. Ja mä tuon takapuskuriin vähän tippuu enemmän. Voi sitä pyssyä. 15 kilometriä sitten puhistin takavuotin sentin piilossa. Kato. Tällä puolella se on lujemmassa. Auto se pysyy sulana täältä, enempi täältä vänkerin puolelta, kun siinä on pakoputki tuolla, mutta täällä sitten niin se kostuttaa tuo pakokaasu, niin täällä sitten kärry jäättyy täältä ojan puolelta. Täällä on helvetisti. Hoksasin jo siinä kamerapelin merisussa tässä. Kärry paatu täältä oikealta puolelta erillään. Joku varmaan voisi luulla, että tämä on turhaa työtä, mutta kyllä se on tuota samanlainen homma kuin nosturirasva, se muut huoltot. Mä oon vähän sitä ehkäisevää toimintaa tämä enemmän. Tuosta vielä lasta ja kiertää sille. On jumala tämmönen snee kaas, vifaa.
puhuisa. Ja tämä nyt on jo semmoista kovaa tästä pinnasta. Mitä sitten jos tässä on vaikka pari tuntia jäätymässä. Tankin päälle tehdään isommin puistakko. Lämpiä kuitenkin, se on tarttuu enemmän. Täältä se on niin kuin jäätä. Toiselta reiältä. Sivuvarsivalo. Tähän on kysy sivuvarsivalo. Sivukylivalo. Täällä on jo jäätä. Tämä on hyvä opetella ottamaan kautta. Ja kääntäkää ympäristössä. On sitä tullut 10 senttiä. Montako kuormaa sinne? No pitääkö mulla... No menenkö minä huomenna sinne? Joo. Johtajakäsin kova liitteli, että kun on lunta niin paljon. On tätä. Voi kaava. Mietipäkö nämä olisi jäätynyt kaikki. Välistä pohjaa. Ja kun se pani joo, verstaan kiinni. Tää on hyvä tämä apupangon korkeus, kun tänne menee. Tuo. Lumilasta tuonne sisään. Tää tuonne väliin. Tää käy istunnolla vielä tuolla hallissa ennen kuin lähtee. Kotiin ja panna oma auto lämpiämättä se sulle. Ei sopi mut tuonne halliin, kun siellä oli tuo Volvo ja sitten kärry, mikä tässä oli mulla perässä viime viikolla. Tässä se väliin se on vähän ahas, sinne ei sovittu. Ei kehtä isommin höpöttää, kun se alkaa sitten lähteä. Huono kunto. Miten sitten muuten... Miten se on yhdessä kuvassa?
hyvä, miten hyväkuntoinen puutavara-auton kuljettaja ajaa 10 kilometriä hengästymättä. Voi kauhistuksen kanaa. Onko hyde? On siellä alareunassa. Joo, on siitä nyt 1000 killaa lunta luotu. Ei nyt 1000. Jonkun verran kuitenkin. Jengi viihtyy podcastisammuksiin. Ja. Onko vepausta pitäis olla kyllä? Sammutet, eiku. Tuosta sammuu pimperävalot, tuosta työ. Tietz Tyrning. Näkee vähän, minkä takana tässä on joukko varsinkin kotona ja kuinka rohkeat peli pelaa. Ja nyt jengi viihtyy. Elikkä se on. Miten se nuo on aikaista? Rakka tullut aikaisemmin. Vartin yli 2. Nyt sinä on.